mitähän vittua tää muuten nyt tekee? Lämmitys. En mä halua lämmitystä, saatana. Kiitos. En mä ole kiinnostunut, saatana. Ja arvatkaas muuten, jos mulla olisi se palovaroitin tossa, niin arvatkaas mitä siinä muuten nyt tapahtuisi. Katsotaas, miten puhtosta tuli. Ai kun meillä on puhtaita astioita. Katsotaas, täällä oli se... Tää oli varmaan se kohtuu vaativa. Lähtiks meiltä aromit, hei? Kattokaas, kuulkaa, kun aromit katos. Tää on muuten niin kuuma tää. Mä kyllä huuhtelen tän vielä tästä varmuuden vuoksi. Nyt meillä on, kuulkaas... Nyt meillä on, kuulkaas, täällä ihan sen kunniaksi tota... Mites täällä tällaiset? Mites meillä tällainen? Tämähän on vittu mahtavaa, että meillä on tota... Täällähän löytyy nyt semmonen alkuperäinen... Miksei tää muuten me kiinni? Alkuperäinen oikea kiilto. Eikö oo mukavaa? Oh. Nyt ihan tällaisen hienon tapahtuman kunniaksi. Pistetään menee, kuulkaas. Riitä. Pistetään ihan tosta. Sen kunniaksi niin Rontille tämmönen ylimääräinen tota systeemi. Kattokaas muuten tarkkaa, täältä kuuluu kohta semmonen pikku ääni. Miksi se Rontti ahnehtii noin saatanasti? Noniin, nyt meillä on. Sitten muistetaan laittaa tää raana kiinni, ettei tuu vesivahinkoa, niin kuin tässä talossa on ollut tapana. On mulla itselläkin vahinko käynyt toi kiinni. Näin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.